Tämä maa on karu paikka tomaatille. Täällä on kylmä ja pimeää. Tai sitten ei. Tässä on närpiöläinen tomaatti. Siinä on smaachin. Me ollaan se itse kasvatettu, niin kuin me aina ollaan täällä Närpiössä tehty. Ainakin todella kauan. Niin, ja on meillä kurkkujakin, ja paprikoita, ja tietenkin chileä, ja suippopaprikoita, ja papuja, snacksia, pihvitomaattia, San Marzanoa, tunnea ja... No jaa. Me tiedettiin, miten vihanneksia kasvatettiin jo vuonna 1957. Ja me tiedetään, miten niitä kasvatetaan nyt. Ihan samalla tavalla. Mutta kuitenkin vähän eri tavalla. Po annat viis. Helppoahan se on, sanotte siellä. Vihannesten kasvihuoneviljely siis. Siemenet multaan ja päälle lämpöä ja valoa. Enkel. Meidän osuuskunnan viljelijät tietävät, että se on sitä, mutta se ei riitä. Pitää ymmärtää tomaatteja ja kurkkuja ja paprikoita ja chilejä ja papuja ja, kasvihuonevihanneksia. Meillä on se sukupolvien saatossa kertynyt kokemus meidän kasveista. Me tiedetään, miten niistä saa parhaita. Me selvitetään jatkuvasti, miten meidän kasvit voi ja miten voidaan vielä parantaa. Miten me saadaan tuotteet mahdollisimman tuoreena ja raikkaana sinne teidän lautaselle. Ja tietenkin, miten ne saadaan maistumaan parhaalta. Han smaachintyvät. Onhan meillä huipputeknologiaa, mutta tomaatti on silti aina tomaatti. Ja kurkku on aina kurkku, ja paprika on... varmaan jo muistattekin. Meiltä kasvihuoneiden läheisyydessä sijaitsevasta aurinkoenergisestä pakkaamosta tomaatti lähtee matkaan laatikossa, rasiassa, pussissa tai pikarissa. Ja mahdollisimman vähän pakkausmateriaalia tietenkin. Me pidetään huoli siitä, että kaikki sujuu mahdollisimman hellävaraisesti ja vähin jäljin. Täältä Närpiöstä ihan sinne teidän lautasille asti. Omehan de bästa smaachinto förstås. Jaa, on meillä edelleen ihmisiäkin. Nehän ne tämän kaiken sydän on. Tomaatin lisäksi tietenkin. Ja kurkun, ja chilin, ja paprikan, ja kaikkien niiden muiden. Tämän kaiken vuoksi vihannes on närpes. Närpiön vihannes.